Siistikääpä vähän tukkaan ja kiireesti. Ai, kuulkaako nyt... Sotamies, älkää äänkyttäkö, minulla on kiire. Tehdä kyllä ruokailu myöhemmin. Minulla on Everestin kanssa puhuttelu puolen tunnin kuluessa liikettä. Herra kapteeni, kun nyt... Nuori mies ei mitään muttia. Armeijassa tehdään niin kuin esimies käskee, ettekö te sitä vielä ole oppinut. Liikettä! Kyllä, herra kapteeni, jos kerran pakko on. No, kappahan me laitetaan luonnollisesti laitetaan. Älkää tätä häiritse, jos minä otan pidet. Nokoset sillä välin. Ei ole, ei. Se on luultavasti parempikin just sillä viisiin. Siitä vaan. Tämmönen tästä nyt sitten tuli.